Kuunnelkaapas kuinka. Tulihan se sieltä. Lintuset viseerettää. Piti vähän aikaa odottaa, että siellä alkaa kaverit kertoilemaan tarinaa ja tarinoita. Joo, minä tuossa pienoisen metsälenkin heitin. Oi, kun natiisti viseertävät. Ja näin ikkästi. Sielläpä joku vähän päästelee menemään pärrällä. Mutta tiedättekö mitä? Testipenkissä tiistain syväluotaavassa ja analyyttisessä ennen kaikkea. Analyyttisessä. Testipenkissä dippi kanaa. Tässä nyt vaan semmonen homma, että kun minä tämän ostin, kerkesin jo maksamaan, niin rupesin miettimään, että kuhan minä en tätä joskus olisi jo testaillutkin. Joo, minäpäs kaivelen tuolta vähän gannoa, chickenia ja onneksi onkin paperia runsain mitoin mukana. Saa sitten kädet putsailla. Ja ei kun maistelemaan. Hetkonen pienoinen. Siitäpäs ei kun makustelemaan dippikanaa. Taittapa olla äyräjyystöäkin. Kylläpä maistuu, kuulkaas. Aika reippaan ja railakkaan metsälenkin jälkeen. Kyllä on. Erittäin hyvää. Tokihan varmaankin toi soosi, mikä tuossa päällä on, niin maybe a bit greasy, but ei se haittaa. Aika harvoin näitä tulee syötyä. Onhan siinä nyt mukana hetkinen vielä se, kuulkaas, ihan niinku se semmonen dippikin. Hetkinen, minäpäs katson. Joo, tämmönen kotipizzan hot dippi, mutta tätä minä en rupea tässä aukomaan. Tämmönen pikainen tiistain testipätkä. Minä toivottelen jokaiselle tasapuolisesti erittäin mukavaa tiistaita. Ja onko se nyt torstaiko se on jo kesäkuuta, vai onko se torstai viimeinen päivä? No, eukko, jotain semmoista. Niin. Kesäkuu kiääntyy. Jep, mutta ei tämän kummempia, niin minäpä kuulkaas lähden jatkamaan ajelua ja syövöttelemään sitten ihan kunnolla loput dippikanat näihin luontomaisiin kuviin ja tunnelmiin, upeisiin luontomaisiin kuviin ja tunnelmiin. Morjentes!